Aspo antoi 2 viikkoa sitten tulosvaroituksen, missä laskitte tämän vuoden ohjeistusta. Avaatko vähän, että mikä oli tämän tulosvaroituksen taustalla? Joo, mehän lähdettiin tähän vuoteen ohjeistamalla rohkeasti ja hyvin, että meillä tulee erinomaisen hyvä kokonaisvuosi. Ja liikevoittomme kohoaa 28 ja aina sitten 33 miljoonan asti olevaa haarukkaa. Ja nyt sitten, kun me ollaan tässä vaiheessa elokuun alkua, niin kyllä täytyy todeta, että tuohon kesään kohdistui liiketoiminnoissa, erityisesti varustamotoiminnassa sellaisia tapahtumia, jotka oli asiakaspinnassa tai asiakkaiden raaka-ainetoimittajapinnassa, jotka oli meille yllätyksiä. Ja se vaikutti nyt sitten tähän toisen kvartaalin liikevoittoon sillä lailla, että se on aina valitettavaa, kun pörssiyhtiö joutuu antamaan uutta ohjeistusta, että ei ole ennusteet toteutuneet. Eli kyllä meidän omatkaan ennusteet ei silloin toteutuneet. Hyvää tässä on tietysti se, että jos katsoo vähän positiivisesti, niin tämä loppuvuoden ohjeistus meillä on hyvin vahva. Ja sitten onnistumisia on liikevaihdon kasvu 15% Aspo-konsernissa ja sitten erittäin voimakas kassavirta ja sen paraneminen. Niin, mutta kyllä liikevoitto, mitä me ohjeistetaan, niin kyllä tuo pettymys mulle oli tämä ensimmäinen koko vuosi puoliskokin nyt, koska toinen kvartaali jäi kuitenkin sen verran alas. Miten sä näet, me ollaan kuultu aika monilta yhtiöiltä, että tämä maailmantalouden heikentyminen on alkanut tulla numeroihin läpi. Onko tämä teidän alkuvuoden heikkous, onko tämä enemmän sisäisiä haasteita vai tätä maailmantalouden epävarmuuden läpilyöntiä? Joo, tämä on hirveän tärkeä kysymys, että onko maailmantaloudessa tapahtunut joku radikaali muutos, joka vaikuttaisi meidän ajatuksiin tulevaisuudesta. No meidän ohjeistus on sen verran vahva, niin me selvästikin uskotaan tulevaisuuteen ihan yhtä vahvasti kuin silloin helmikuussa. Mutta ulkoisen maailman asioista on kyse, eli meillä esimerkiksi kun raaka-ainetoimitukset terästeollisuusklusteriin olivat niin merkittävästi erilaiset kuin meille oli ennustettu, ja toisaalta sitten mitä me itse olimme odottaneet, niin meidän laivojen kapasiteetti ei ollut millään tavalla tasapainossa siihen, mitä me kyetään tekemään. Toisaalta se aiheutti sitten sataman ruuhkia, johon me kyllä sitten reagoitiin rupeamalla telakoimaan maksimaalisesti. Niin tämä on oikeastaan se syy. Kun ottaa siihen vielä komponenttina, niin yleiset laivarahtimarkkinat oli erittäin heikossa tasossa toisella kvartaalilla ja meidän supramaksalukset johtuen tästä terästeollisuusklusterin heikoista volyymeista niin joutui vapaaseen markkinaan, joka on hyvin poikkeuksellista. Tämä oikeastaan tämä poikkeuksen jakso, mä katson 12 vuotta varustamoa tällä hetkellä ja sen hallituksen puheenjohtajana, niin mä en ole nähnyt näin poikkeuksesta jaksoa ulkopuolisen maailman aiheuttavana, jonka mä uskon, että se ei kuitenkaan jatku kolmannella ja neljännellä kvartaalilla. Tämä toinen tukijalka, eli telko, sen tulos jäi aika selvästikin viime vertailukauden ennätystasosta. Mikä siinä oli taustalla, että telkon tulos jäi niin paljon ja samalla liikevaihdon kasvukin oli aika vaisua? Joo. Liikevaihdosta mä sanoisin, että liikevaihdon kasvu vaikuttaa telkon tasoisessa yhtiössä, joka on raaka-ainepohjaltaan öljypohjainen, niin öljyn markkinahinnan ja sitä kautta raaka-aineiden hintojen lasku, joka oli voimakasta, niin se on yksi komponentti, joka vaikutti siihen, että meillä kannattavuus, eli katetaso ei ollut sitä tasoa, mitä oltiin totuttu. Toisaalta voin sanoa, että volyymitasot oli, eli meillä kaikki volyymit kasvoivat niin muovi- kuin kemian puolelle, että semmoista ongelmaa tuolla myyntipäässä meillä organisaatiolla ei ollut, eikä me nähdä tälläkään hetkellä. Eli taas oikeastaan se on eka kysymys, vaikuttiko ulkopuolinen maailma jotenkin kauppasota tai vastaava, niin ei vaikuta. Sitten komponenttina niin itämarkkinoiden valuuttien vahvistaminen, me ollaan varastoiva tukkuri ja sitten me ollaan aika rehellisesti kerrottu, että me oltiin aivan liian korkealla varastotasoilla vuodenvaihteessa ja vielä toisen kvartaalin alkaessakin ja meillä on nyt VT-toimitusjohtajana CFO Tomi Tanninen ja hän on tehnyt erittäin hyvää työtä voimakkaan kassavirran aikaansaamiseksi, eli on vähennetty varastoja ja saatu kiertoaikoja hyviksi, eli silloin on kyllä itsekin kannibalisoitu sitä myyntikatetta, joka siellä on, koska on ostettu kalliimmalla ja myydään halvemmalla, kun markkinahinta on muuttunut. Niin tässä on nyt vähän huono jakso sitten telkolla, mutta emme usko senkään jatkuvaa. Ja me ollaan nyt 3. kvartaalia jo 1,5 kuukautta eletty, niin tässä on aika hyvä tunne tällä hetkellä siihen nykyiseen johtoon, joka siellä tekee toimenpiteitä. Sitten se konsernin ykkössyömähammas, eli ESL. ESL hän kärsi alkuvuonna ulkoisista ja sisäisistä haasteista. Sä niitä kävitkin tuossa läpi. Käykö se vielä läpi, että mikä se ESL:n tilanne on tällä hetkellä? Missä kohtaa mennään? Joo.
on poikkeuksellista, että meidän tulosvaroitus aiheutuu ESL:stä. Me yleensä osaamme itse ennustaa ESL:ää hirmuisen hyvin. Meillä on vakioasiakkaat, pitkäaikaiset sopimukset. Meillä on ainutlaatuinen kalusto, että mikä on muuttunut. No, tässä oikeastaan oli, niin kuin osavuosikatsauksessa hyvin selitetään, niin meidän tärkein asiakaspinta, joka on terästeollisuusklusteri Skandinaviassa ja Itämerellä, niin ne ennustetut volyymit eivät toteutuneet lainkaan, mitä oli ajateltu. Siellä oli tuotanto-ongelmia, ihan tämmöisiä rikkoutumisia ja sitten vielä raaka-ainepäässä vastaavanlaisia. Ja venäläisen pelletin, joka myös eritellään, niin sen vienti oli pysähdyksessä toisella kvartaalilla. Niin kyllä meidän operointipöytä ja varustamo oli siinä tilanteessa, että se kapasiteetti, joka oli asiakkaalle palveluvasteen saamiseksi varattu, niin sitä oli kyllä tällä kertaa liikaa. Ja sen takia me reagoitiin sitten rupeamalla muun muassa telakoimaan maksimaalisesti. Mutta tämä on se syy, tärkein syy, mikä aiheutti tämän tulosnotkahduksen. Supramaksit olivat tappiolla, jonka mä tuossa kerroin myös, niin siihen liittyy sitten tämä, että niillä ei ollut tätä vakioa, joka liittyy tähän terästeollisuusklusteriin, ja toisaalta sitten joutui vapaaseen markkinaan, niin minä en muista, että me olisi lähetetty Supramaksia koskaan tuonne maailman merille ajamaan käytännössä maapalloa ympäri, että kumpikaan rahtipää ei ole Itämerellä, niin kyllä oli aika poikkeuksellinen jakso nyt toisella kvartaalilla, jonka uskotaan poistuneen. Meidän Supramaksit ajaa nyt juuri sitä ajoa, mihin ne on valmistettu, eli arktisen meren ajoa tuolla Kanadan ja arktisella alueella, molemmat Supramaksit tätä loppuvuotta, ihan tuonne marraskuun loppuun saakka. Vaisusta alkuvuodesta huolimatta ja tästä maailmantalouden epävarmuudesta huolimatta te ohjeistatte edelleen aika rajua tulosparannusta jälkipuolisko. Teillä selkeästi sunkin puheiden perusteella on uskoa siihen, että te pystytte sen tekemään. Mitä pitää tapahtua, että yllätte siihen kovaan tulosparannukseen? No ensinnäkin meidän pitää pystyä tekemään, niin kuin aikaisemminkin sanottu, että mitkä komponentit tuo 2020 tuloksen. Varustamoon on investoitu uusiin aluksiin, sitten meillä on A2BC-varustamo Ruotsista ja sitten meillä on pitkäaikaiset asiakkuudet, niin kyllä varustamon pitää tuottaa sitä normaalia tulosta, mihin me ollaan tottuneet. Me nähtiin aivan poikkeuksellisen alhainen liikevoittoprosentti, 6% varustamolla. Ja varustamo on itse kertonut, pyrkii 2020 vuonna 12-15%. Se on ensimmäinen, varustamo on meille niin merkittävä. Toinen on, telkon pitää pystyä parantamaan suhteellista kannattavuuttaan. Nyt ei ehkä olla niinkään topline puolella siellä, vaan kannattavuuden, suhteellisen kannattavuuden parantamisessa ja sitten käyttöpääoman tehostamisen, joka itse asiassa vähentää hintaherkkyyttä sitten markkinamuutoksiin. Nämä kaksi komponenttia on ne merkittävämmät. Leipurikin parantaa osaltaan siellä sitten tästä kevään vauhdista, mutta se ei enää ole sitten kokonaisuuden mielessä niin kriittinen, kun puhutaan ohjeistuksen. Ajattelen, Sauli, että me tehtiin 9 miljoonaa ensimmäiseen puoleen vuoteen. Nyt me odotamme itseltä vähintään 15 miljoonaa-21 miljoonaa. Niin kyllä aika nopsasti sä pääset testaamaan näitä sitten, että miten me näemme tämän. Mä uskon, että kolmas kvartaali on jo hyvä ja neljäs kvartaali tulee sitten näyttää sen meidän kyvykkyydet, millaista tasoa pystytään sitten liikevoittona ja tuloksena tekemään, joka antaa sitten meille koko vuoden ohjeistuksen mukaisen luvun. Jäädään mielenkiinnon seuraa loppuvuotta. Kiitos. Kiva, kiitos.